Minä olen Viikaten Vilho ja sinä katselet kauhukalenteria. Tervetuloa kauhun maailmaan. Tänään se on todellista, nimittäin tänään puhutaan Klaus Kinskin tähdittämästä Nosferatu in Venice-elokuvasta. Se ohjattiin Augusto Camintoniminen henkilö ohjassa. Se on italialainen film ja se tehtiin vuonna 1988. Se on mukamas jatko-osa tälle Werner Herzog Klaus Kinski -yhteistyölle Nosferatu yön valtias, mutta ainakaan Werner Herzogilla ei kyllä ollut tämän filmin kanssa mitään tekemistä. No Nosferatu yövaltiaista sen verran puhuakseni, että tämä on aika taiteellinen filmi, vähän niin kuin siis remake tuosta niin kuin saksalaista kauhufilmistä Nosferatu, joka siis tehtiin 20-luvulla jo, tai jotain semmoista. Mutta hyytäviä kohtauksia, mutta en mä tiedä, onko tämä nyt sellainen varsinaisesti kauhuelokuva, ennen kaikkea taideelokuva ja siis aika pöljiä kohtauksia vilisevä elokuva tämä kyllä tämä ykkönenkin on, mutta siis sellainen hyvät musiikit ja hyvä tunnelma siinä on, mutta niin kun, siis sellainen tämä ei minun lempivampyyrielokuvia, mutta ei nyt varmaan aleta tästä puhumaan sen enempää. Nimittäin tässä on mulla Severinin Blu-ray tästä Nosferatu Venicestä. Hienot sliparikoverit, siinä lähdetään nyt siitä. Mutta tää on tosiaan, tässä näyttelee myös Christopher Plummer ja Donald Pleasance. Eli Christopher Plummer on sitten tämä doktor joku, siis tää vähän niin kuin Van Helsing-tyylinen henkilö sitten, joka saapuu Venetsiaan sitten selvittelee, että koskas toi Nosferatu täällä viimeksi nähtiin ja saapuu sitten semmoiseen luostariin, missä tai onko se kirkko, missä sitten Donald Pleasance on sitten pappina. Ja sitten siinä takautumina nähdään sitten, että mitäs tää Nosferatu puuhaili sitten Venetsiassa. Että käytännössä tämä on tämmöinen egotrippi, Klaus Kinskin egotrippi. Hän haluaa uusia tämän legendaarisen roolinsa Nosferatuna. Ja lähinnä tässä on paljon tämmöistä haahuilua Venetsiassa. Sinänsä ihan hienolla puitteella tehty, mutta niin kuin, kyllä mä sanoisin, että kyllä varmaan niin kuin hardcore kauhun ystävälle tulee kyllä niin kuin äkkiä haukotus, kun alkaa katselemaan. Christopher Plummer on hieno näyttelijä, mutta vähän ehkä alikäytetty tässä. Donald Pleasance on hieno näyttelijä, mutta sekään ei nyt tässä oikein pääse revitteleen, koska siis tämä nimenomaan on Klaus Kinskin show. Siinä kestää tosi pitkä, oli semmoinen pätkä, missä Klaus Kinski jahtaa yhtä muijaa siellä Venetsian kaduilla tosiaan. Sitten se loppukähyyn sitten siellä. Se ei ollut tainnut enää Venetsiassa olla, se on jossain maaseudulla sitten nykyajassa sitten. Ja siinä nähdään sitten vähän special effectsia kyllä. En mä kyllä nyt ehkä välttämättä niin kauheasti suosittelisi tätä leffaa kyllä, että niin kuin siis sanotaan, että 2,5 tähteä varmaankin, mutta niin kuin ehkä silleen, että niin jos yleensä kiinnostaa niin kuin Nosferatu jutut ja Klaus Kinski, niin tässä Severinin Blu-rayllä nämä on huomattavasti mielenkiintoisia, nämä ekstrat sitten, missä on tämä Klaus Kinskin viimeiset vuodet -dokumentti. Tämä on ihan niinku 1,5 tunnin dokumentti, missä on niinku kaikkien tyyppien haastatteluja sitten, jotka työskentelivät Klaus Kinskin kanssa viimeisinä vuotina. Ja sitten tässä näytetään myös niinku pätkää siitä, kun Klaus Kinski teki sen Paganini elokuvan ja sitten kun se oli Venetsian Cannesin filmijuhlille, se täällä on hyväksytty ja se piti siellä oman näytöksen, sitten alkaa heti raivoon lehtimiehille, joku sanoo, että ehkä tätä ei valittu tänne festivaalille sen takia, kun tää sun leffa on niin vitun paska, ja se Klaus Kinski, että mitä vittua saa tänä, just semmonen tyyppi oli Klaus Kinski, eli siis Klaus Kinski oli elämää suurempi hahmo, mutta tässä on kuitenkin niin kuin, se dokumentissa annetaan kyllä myös vähän sellaista inhimillistäkin piirrettä silleen, että se varmaan kärsi jostain mielenterveyshäiriöstä, että mikä niin kuin sai sen räjähtää niin kuin täydellisesti, mutta ilmeisesti tämä äijä, joka sen huudeilla asui sitten viimeisinä vuosina, pystyi sitten hanskaan tätä ja oli hyviä kavereita sitten Klaus Kinskin kanssa. Ja kuulemma oli antelias äijä, siis kun sä näit sen hyvällä tuulla, niin tosi mukava äijä.
Mutta niin kun, ei siitä sen dokumentista enempää, mutta siis tää leffa itsessään niin ei ehkä nyt ehkä ole sillä niin kuin kaikkein parhaimpia kauhuelokuvia, jos sä odotat vampyyri-actionia Venetsiassa, niin ei se ehkä sitä ole. Mutta ehkä jos sä odotat semmoista niin kuin melankolista... melankolinen tämmönen draama, jossa on kauhumausteita, niin sitten tää alkaa oleenkin sitten niin kuin ehkä sinun kuppisi teetä sitten. Tai siis semmosena tää kannattaa aloittaa tämä katsominen, niin sitten ehkä saattaa saada paremmin irti tästä filmistä. Joo, semmoista tällä kertaa. Pistä kommentteja, jos tuli joku kysymys Nosferatu Venetsiasta, ja tykkää jos tykkäsit, ja me tapaamme huomenna taas uusissa kauheissa merkeissä. Kiitos katselusta ja bye bye. Ei nyt mikään finest hour ollut kyllä tämä, mutta hei.